No niin, mä voisin tehdä toisen videon nyt liittyen tähän mun uuteen veneeseen. Mä en oo kerinnyt tehdä oikeastaan kauheasti yhtään mitään. Mä luulin, että mulla on kaikki maailman aika ja kaikki, mutta ei ollutkaan. Elikkä tossahan toi vene nyt on. Aika kiireinen mun elämä onkin, vaikka mä luulin, että mulla on paljon aikaa. Mutta ei mitään. Mennään katsomaan. Mä toin tän veneen, mun pikkuveneen mooringiin. Mä laitoin sinne kyllä yhden ankkurin lisää, koska no kattokaa nyt tätä koko eroa, mikä se mun pikkuvene on ja mikä tää on. Tää koko ero on aika huikea kyllä. Ja mulla on tuolla pohjalla, tossa pikkuveneessä on niinku mooringi, eli siellä on joku 4 ankkuria, kauheasti kettinkiä ja painoja ja kaikkea. Mutta mä en oikein luottanut siihen, koska tossa oli aika kovat tuulet, niin mä en luottanut siihen, niin mä vein yhden semmonen 20 metriä kettinkiä, iso ankkuri, 20-kiloinen CQR ja sit vähän köyttä vielä jatkoksi. Niin ton mä tein nyt, että se varmasti pysyy tässä. Tai molemmat. Koska painoa tulee. Toi vene nyt painaa sitten... kato, köysi näkyy. Joo, toi painaa varmaan semmonen 7-10 000 kiloa. Jotain sinne sille välille ehkä. Joo. Mutta hyvin vähän mä oon oikeesti kerennyt tekemään, mutta moottorin mä oon saanut käyntiin ja mä käynnistän sen nyt teillekin kuitenkin. Mutta nyt täytyy sanoa ja kerron, että tuo tappi tossa ja toi, niin se on pakoputki. Mun mielestä se on vähän liian alhaalla, koska se on melkein vesirajassa. Ja siitä ton tapin kun ottaa auki, voi käynnistää moottorin. Mut sitten tulee pientä vuotoa sisälle. Elikkä mun täytyy, mä näytän kohta. Joo, veneessä. Mutta kuten jatkan, mulla ei ollut kauheasti aikaa tehdä tätä nyt kuitenkaan. Siitä mä oon vähän pahoillani, tai itselleni kyllä. Mutta viimeiseen videoon, niin mä voin näyttää mitä mä oon löytänyt. Ja mikä on muuttunut tai mitä tiedän enemmän. Täällä on vähän ruosteongelmia. On, mutta mä oon metallimies. Ei oo ongelmia minulle. Mutta ne akustot mä löysin sitten täältä. No, lähtekäs nyt. Noin. No, toi on narulla kiinni. Ja täytyy sanoa nytten kuule, että täällä on tämmönen takapilssi ja siinä on akustot ja päävirtakatkaisija on tossa. Ei toi ole itse asiassa aurinkopaneeleille. Täällä ei oo ilmeisesti missään päävirtakatkaisijaa. Toi on aurinkopaneeleiden joku juttu. Aurinkopaneelisäätimet. Mut kattokaa tätä nyt ihan oikeesti. Tää tietää sitä, että mä joudun ottamaan niinku ihan kaikki pois ja rakentamaan uudestaan. Tämmöstä sähköhärvelliä mä en niinku pysty sietämään. Ei niinku mitenkään. Ei. Mun täytyy tehdä kaikki uusiksi. En mä tommosta mä en niinku pysty sietämään niinku veneessä. Sitten toinen juttu. Täällä on näitä aurinkopaneeleita. Ja ne on kytketty tollain. Siis ihan oikeesti. No tuolta tulee yksi paneeli. Ja tossa on taas yksi. Mä ihan rehellisesti sanoin, että tämmöiset työt ei oo kuulu veneisiin. Et mä joudun ottamaan ihan tekemään kaikki sähkötyöt alusti tässä veneessä. Ja muutenkin kuitenkin mä tykkään tästä veneestä. Tää on ihan jees. Mä viittin ruveta duunaamaan tätä, kyllä. Kyllä vain. Mutta okei, mennään seuraaviin asioihin. Tuolla
näkyy pakoputken pää, minkä mä näytin jo linkillä. Se on tulpattu semmoisella isolla puutapilla. Elikkä se vuotaa. Mä huomasin sen, kun mä otin sen pois ja sit alkoi tulee pilssiin vettä. Niin se vuotaa. Mutta ainut mahdollinen syy koko tähän touhuun on pakoputki. Elikkä tässä on pakoputki. Se tulee ylös tänne näin ja sit se painuu tonne jonnekin alas. Mun täytyy mennä tonne. Sinne ei edes puhelimella näe. Tuolta näkyy hiukan pakoputki, mihin se menee tohon putkeen taakse. Mä otan kaikki tommoset. Toi on sumpputankki. Toi tossa on sumpputankki. Enkä tiedä yhtään mitä varten. Semmoset lähtee pois. Tommoset letkut lähtee pois. Akut mä säilytän, koska ne on varmaan ihan hyvät. Mut sit tää sähkö ei saatana. Niin, juu, lähtee. Mut nyt mä näytän teille. Mä nyt käynnistän moottoria. Se on kyllä, niin kuin oli puhetta, no en laita laseen, niin oli puhetta, että se naapuriveneilijä tai se kuka luovutti mulle kauppakirjat tai tommoset noin. Ei se ollut veneen omistaja, mutta pitää vähän huolta, niin se sanoi, että et käynnistä tätä moottoria täällä. Tai siinä, että viette sen dinkeellä pois. Niin mä löysin siihen syyn kyllä. Moottori toimii hyvin. Se on aika iso Janmarini. Mä en ole vielä ottanut sitä selvää. Mutta tähän videoon mä kyllä voisin kertoa, mä kerronkin, mikä malli ja merkki tää vene on. Moottorista mä en tiedä muuta kuin, että se on Janmarini ja aika iso vielä. On mulla siitä kuvia niin kuin, sarjanumeroista ja kaikista kyllä, mutta kerrotaan sitäkin sitten vähän myöhemmin, kun mä tiedän vähän enemmänkin, että mikä oikeasti moottori on. Ja veneen mallin mä tiedän, mutta mä kerron palataan siihen. Mä laitan tän käyntiin, tän härvelin nyt ensin, mutta se tulppa täytyy ottaa pois. Ja sit alkaa tulee vettä vähän sisälle veneeseen, mutta se nyt ei haittaa. Ja siihen mä tarvin tätä, että mä saan sen tulpan pois. Mutta mä en sitä nyt oikeasti pysty tekemään niinku puhelin kädessä. Niin laitetaan puhelin tohon. Mä käyn tuolla nyt sitten vähän ottaa tulppaa pois. Eikä mikään ihan... No, ei tää nyt paha keissi oo, mutta on tää nyt vähän semmonen... Oi! Et puto. Vittu. Voi. Perseen suti. Oh. Ai saatana. Se. Siis tää tulppa oikeesti lähti siitä pihdeestä sitten kun se lähti irti, niin se lähti mereen. Ja se lähti uppoamaan, vaikka tää on puuta, niin se lähti uppoamaan, niin mä jouduin hypätä perään. Koska en mä halua tota menettää, koska mä haluan tukita tän jälkeenpäin. No niin, semmonen. Nyt mä oon ihan läpimärkä. En tiedä mitäs mulla oli taskuissa. Lompakko. Totta kai. Voi helvetti. Nyt. Ton verran märkiä kuitteja nyt löytyy sitten. No ei, saa olla. Jos kaikki pankkikortit toimii, niin ja toimiihan ne. Ei ne nyt vedestä ota. Edes tästä merivedestä. Huhhuh. Opinel. Puukko. Aina mun mukana. Ranskalainen erittäin laatutuote.
Mutta tää on, nyt se saa merivettä. Kyllä, kun se on, se ei ole mitään ruostumatonta terästä. Se on laatua. Elikkä carbon. Joo. Sytkäri, mikä tuskin enää toimii. Joo, ei toimi. Voi motskariavaimet ja kaikki ne on ihan jees. Mitä muuta mulla oli taskussa? Ei. Mulla oli filttereitä, mutta tää on ihan täynnä vettä nyt. Tää ei tee mitään. Entäs nuuskat? Ai, keskeltä on kuivaa, mutta reunoilta on märkiä. Mitäs muuta mulla oli taskuissa? Vähän kolikoita. Ne ei mene miksikään. Siinä kaikki. Ja onneksi oli puhelin täällä. No en mä ois hypännyt puhelimen kanssa kyllä. En ois. Mutta okei. Jatketaan videoa sitten. Mennään sisälle. Nyt ei oo enää lukkoa. Niinku. Täällä on vähän kaikki samalla mallillaan. Mä voisin No, nämä luukut oli kiinni, mutta nyt ne on auki. Nyt tulee vähän vettä ehkä pilssiin, koska mä avasin ton. Sähköistä mä tiedän sen verta, että kaikki sähköt tulee tänne, vaikkei syty noi valot. Tossa on se VHF. Joo. Siis kaikki sähköt mukamas toimii, mutta tässä härvelissä ei oo kauheasti mitään sähköjä. Kyllä jotain valoja tulee päälle ja tommosia, mutta ne ei oo mitenkään tärkeitä. Mä joudun joka tapauksessa vähän tekemään täällä aika paljonkin sähkötöitä. Mut mennään nyt siihen moottoriin sitten. Niin toi aukesi tosta, mutta se ei pysy ylhäällä. Okei, otetaan toi pois. Semmonen Jan Marin. Tää näyttää oikeesti ihan todella hyvältä. Lähdetään käynnistämään se sitten. Vähän nokka vuotaa, kun kävi uimassa tossa toi suolavesi. Homman nimi on seuraava. Tossa on virta-avain ja sun muuta. Sammutusvaijeri. Katsotaan, että se on pois päältä. Saadaan moottori käyntiin. Ja tossa nyt on sitten vaihdevivusto. Mutta ei mitään. Laitetaan nyt kone rokkaamaan. Siitä ja katsotaan. Hahaha. Sehän lähti kuin palmu alta. Nyt täytyy, antaa vähän käydä, mutta ei kylmällä koneella. Kyllä se vähän antaa savua. Vaihteisto toimii. Tosta lähdetään eteenpäin. Hop. Nyt on vaihde päällä ja potkurivirta tulee varmaan nyt. Joo. Mutta kun mä oon ankkurissa, niin ei kauheasti eteenpäin. Laitetaan vapaalle. Ja sit laitetaan pakkia. Nyt homma on pakilla. Ja pakki toimii, vaihdelaatikko toimii, kaikki toimii. Moottori käy todella nätisti ja hienosti. Ja nyt tulee varmaan potkurivirtaa tänne jonnekin. Jos tulee. Siinä se mun pikkupurkki on. Oi ei. Joo. Jotain höttöä tulee. Siltikin tässä olisi joku näyttö. Se ei toimi. Tää kierroslukumittari Jan Marinin ei toimi. Elikkä töitä on tiedossa. Lähinnä sähkötöitä. Mutta joo.
josko se moottori olisi vähän lämmennyt, niin savut se päästää. Tosta kun mä laitan vähän kaasua tälleen näin, niin katsotaan. Aika iso moottori antaa isot savut ja paljon tehoa. Katsotaan vielä uudestaan. Se on semmonen. Itse asiassa mä luulen, että toi moottori on ihan täydessä kunnossa. Se vaan antaa vähän liikaa polttoainetta. Onko joku antanut vähän ruuvia? Okei, nyt mä sammutan nyt moottorin, koska se pitää aikamoista meteliä ja mä kerron hiukan lisää. Moottori tuli testattua ja mä tulppasin sen takaisin sen pakoputken, ettei ainakaan vettä pääse sisälle. Se on hyvin vähän mitä sieltä tulee, mutta en mä halua yhtään. Tuolla on nyt vähän vettä, kun toi pakoputki vähän vuotaa. Täällä on nytten Pandan, siis tämä viime videosta. Tää on Pandan generaattori. Ja siihen on ohjainyksikkö täällä. Siitä sen saa päälle. Mutta starttiakusta on vähän ongelmia. Niin tosta kun painaa, niin klang. Se sanoo vaan klang. Elikkä ei oo virtaa sitten. Antaa sen olla. YouTubesta, ei vaan Facebookista, niin joku myy tommosta 1500 €. Eli mun täytyy ottaa se pois siitä ja myydä se pois, koska mulla ei ole tarvetta. Mutta ongelmaksi siinä tulee se, että mun täytyy löytää amerikkalainen ostaja, kenellä on 110 volttinen järjestelmä. Eli se saattaa laskea myös hintaa sitten. Että tossahan on heti VHF ja ton kun laittaa päälle. Nämä valot ei toimi satunnaisesti vaan. Näyttö on palanut auringossa. Mutta tuolta just onneksi näkee noin numerot, VHF-numerot ja niillä pystyy huutelemaan. Ja kanava vaihtuu tosta. Volume täysille totta kai ja vähän sollia tosta noin. Niin. Ja voi sammuttaakin, en mä nyt rupea. Aika hyvin tässä toimii sähköt, mutta mulla on paljon sähkötöitä tässä tulee olemaan. Kyllä ainakin tuolla takaosastossa. Kaikki täytyy tehdä uudestaan. Mä en tommosia hyväksy missään nimessä. Noita, mitä on. Ja tosiaan toistan itseeni, mutta mulla ei ole ollut nyt aikaa kauheasti tähän härveliin. Mitä täälläkin on noi ikkunat. En mä niillä tee yhtään mitään. Ja tyhjentää tää kokonaan. Ja sit noi aurinkopaneelit. Mä myyn ne pois. Ei niistä paljoakaan saa varmaan. Nää on ihan hyvä kuntoiset kyllä, kun mä kattelin, että nää on ehkä joku on joskus suunnitellut laittaa tähän näin. Ne on ihan hyvä kuntoiset, mutta mä saan paljon parempia ilmaisiksikin jopa. Nää lähtee myyntiin. Tämmösillä nää on roskia. Tämmönen joku. Tää on kyllä aurinkopaneelisäädin, mutta en ajatellut edes kokeilla toimiiko. Tuolla on takana yksi samanmoinen myös. Kyllä, että onko se vaihdettu sitten samanlaiseen. En tiedä, täällä on kuuma. Niin lähtee välittömästi roskiin, koska mulla nyt sattuu olemaan semmosia ystäviä, että mä saan niinku tohon. Siis toi iso härveli aurinkopaneeli juttu. Niin mä laitan siihen yhden ison paneelin vaan. Tossa on nyt 4 kappaletta paneeleita. Ja toi ihme sähköhärdelli. Niin
mä korvaan tohon noin niinku kyllä yhden ison ton kokoisen paneelin. Se on noin 700 wattinen. Mä luulen, että se on aika hyvillä mitoilla tohon noin ja aion heivata noin kaikki pois. Ja sitten uusi kontrolleri. Tässä nyt oli tämmönen välikatsaus sitten noihin. Tältä se näyttää, enkä mä oo kerinyt oikein mitään tekemään tälle vielä. Tänään on vielä aikaa ruveta tekemään ja huominenkin on tossa. Mulla on hyvää aikaa tehdä kyllä. Mutta kai se olisi ensinnäkin, että myyt kaikki. Noi vanhat paneelitkin tuolta noin. Myy pois. Ja noi pari uutta, vai onko ne uusia, mutta hyväkuntoisia isoja, niin myy ne pois. Niin ne olisi varmaan semmosit, täytyisi laittaa sinne Facebook-ryhmää, ketä täällä kaikki veneilijät seuraa, niin laittaa sinne, niin siitä saisi ehkä vähän fyffeä. Ja sitten täytyisi tosiaan irrottaa se generaattori. Se onkin aika iso homma kyllä sitten näissä lämpötiloissa, mutta täytyisi irrottaa se ja ensin se täytyy varmaan koekäyttää ja ottaa siitä video, että seuraava ostaja näkee sitten, tai mahdollinen seuraava ostaja näkee, niin kuin, että okei, se toimii. Niin ja sitten irrottaa ja poistaa se. Semmosta, okei, näillä.